rikkoutuneet, mutta yhdellä puolella voi olla. Rantaläkeysjuoksu on 5. kerran ja koskaan lämpötila ei ole ollut alle 25 astetta ja hyvältä näyttää nytkin. Juoksijoiden kannalta sää voi olla aivan loistava ilma, sekä kunto- että kilpajuoksu. Erittäin nopea juoksu. Siinä ei ole tiukkoja mutkia eikä siinä ole nousua, ei kyllä ole laskua. 50 minuuttia ja 60 minuuttia tavoittelee Vesa Kallio. Se oli siellä osa ja kisoissa siellä. Mihin seuraava Nikkanen on siirtynyt? Nikkanen. Mitähän? 15 sekuntia, 14, 13, 21. Ja terve menoa juoksijat sitten ja nauttikaa. Nauttikaa, pystytte juoksemaan. Olette jo nyt voittajia.
pitää viedä. Kilpailujohtaja Jorma Jokela antaa ohjeet. Voittajana Jaakon jälkeen Kärjä numero 114, Tapani Kärjä Kalajoen Junkkareista on tämän kilpailun voittaja ja 33.18 minun kellon mukaan ja Jouni Holappa on näin kakkonen. Noin. 27. Numerolla 107. Ja 34 minuuttia on käytetty, 34.15 tulee näin täyteen ja Markku on maalissa. Ja 85. Ja tämä on tämä oli aikamies sarjan juoksija eli Jari Hakola. Sarjaan miehet 50. Voittaja ja sitten 118 on Aleksi Karppinen. 102 on Juha-Matti Heinonen. Hyvä Juha-Matti, hyvä loppukiri. Näin. Tyyliltään tutun näköinen juoksija on loppukivetyksellä 103 Jani Määttä Limingan niittomiestä. Näin. En vielä... Samalla niin oliko Tapani eka kertaa juoksemassa tätä? Oliko Tapani eka kertaa juoksemassa tänne? Joo, kyllä oli ensimmäistä kertaa täällä. Tää oli hyvä, että järjestitte kisan, kun tässä ei paljon muita vaihtoehtoja ollut, että tässä on viestitty ja porukkaa muualle nyt. No niin. Ja miltä se tuntui juosta? Oliko reitti kohdallaan ja olosuhteet minkälaisia? No joo, hyvät olosuhteet olitte tilannut ja reitissä ei ollut mitään moittimista, että suoraa tietä tai väkyttää menehen, niin sehän se on kaikkein nopein. Mikä ettei täällä voi seuraavakin ensi vuonnakin olla mukana. No niin, hyvä kuulla kovan kisan kävit meidän kisoja hallinneen Jouni Holapan kanssa ja ihan loppusuoran kahinaksi ei mennyt missä vaiheessa Jouni jätin. No, kyllä se aivan tässä lopussa oli, että viimeisellä kilometrillä ruvettiin vähän kiristää molemmat vauhtia ja ehkä saitte itse sen verran enemmän kiristettyä, että tuo Jouni sain taas jätettyä. No niin, hyvä ja kiitokset. Kilpailujohtaja Jorma Jokela, mitä luulet, miksi reittiennätys ei tänä vuonna mennyt rikki? Vaikea sanoa, mutta näytti jo alussa, että ei ollut vetohalut, ei ollut parhaimmillaan. 3-2 oli kuitenkin jo viikko no niin, ja seuraavia juoksijoita on jälleen Tapanilla, että olisi voinut olla saapumassa näköpiiriin. Juoksi vain voitosta tänne, että niin tuli se. Mies, joka on juossut 2 kisaa tänään, Juha-Matti Heinonen, miltä tuntuu 2 kisan jälkeen? No kyllä väsytti koko matka. Tämä on Ojantakaisen Heikki, vanha keittiöpossu, tuleva sotaolykuvien sankari. Missä sarjassa sinä Heikki juoksit? 50. Sä juoksit 50 sarjassa ja vauhtiahan on tosi kovaa. Siis loppuaika oli tänään. Päällepäin 50. Joo, mutta paljonko loppuaika oli nyt? 38. Joo, se on ihaltava loppuaika tällä helteellä. Ja tämä juoksuura on jatkunut jo pitkään. Oliko näin, että aluksi vähän hiihtelit enemmän ja sitten vaihtui juoksu? Kyllä näin. Petri Marttila, Lumijoen oma poika on tullut maaliin. Oletko aikaan Pete tyytyväinen? Hyvä on. Antti Junttola, olette saapunut maaliin. Minkälaisella loppuajalla? Olisiko johonkin 4-7 pinnassa? Ihan hyvä aika. Ja minkälaisella tavoitteella lähdit liikkeelle? Alle 50 ja sillä, että vauhtikestävyys lenkkinä juostiin. Tämähän kuulostaa hyvälle hommalle. Antti, sinä olet tämmöinen urheilun monitoimimies. Joskus aikoinaan juossut pikamatkoja, jos oikein on ymmärtänyt oikein lujastikin. Ja sitten suunnistat, hiihdät, juokset. Mikä se paras laji on? Kaikki on yhtä hyvin. Tai huonoja. Mitä mieltä Petri Marttila oli? Hyvin meni. Tämä Uusi ennätys tuli. Tuliko uusi ennätys? Ja se on nyt sitten... En mä tiedä, mutta tiedän, että tuli. Joo. Oliko mones kerta, kun juoksit tämän nyt? Olisiko 4? Vähän myöhään herännyt. Joo. Tämä on erinomainen tapa. Joo. Oliko sillä matkassa myötätuuli vai vastatuuli? Lievähkö myötä, sivun myöten. Joo, eli ihan ennätyskelpoinen keli siinä suhteessa. Hyvä. Joo. Kiitos. Eeva Ahola-Kinnunen, juoksu on juostu. Täyttyykö tavoitteet? Kyllä, maali. Oliko matkalla vaikeuksia? Ei oikeastaan, aika tasasta. Kuulin tuossa, että koko matka olisi puhaltanut semmoinen sivumyötäinen tuuli. Siivittikö se juoksijoita hyvin aikoihin tänään?
uskoisin niin, että Aiotteko... se helpotti ja sitten se myös viilensi. Tuletteko tapahtumaan ensi vuonna? Saa nähdä, matka aika pitkä, kun 160. Maybe. Kiitos. Se on jännä se vitosen tilanne. Kun vitosen saakka tuli niin tuon Tapanin ja Jounin perässä. Ja mentiin sille, että Tapani ja Jouni meni rinnakkain. Mä tulin itse kolmantina perässä. Pojat siinä tuulta mursivat. Vitosen kohtaan tultiin, niin Tapani alkoi jaloisen painamaan. Jouni lähti vetämään. Tapani tuli sen perään ja mä tulin kolmanneksi. Ja sitten niin Jouni pikkusen lisäsi vauhtia. Juoksijoita puoli tunnin se oli sen verran, mikä se lisäys oli. Plus sitten kun pikkuinen semmoinen shiftaus tapahtui. Ei kyennyt vaan sitten siitä tilanteesta näin selviämään, vaan piti antautua. Tapio Korhonen toimi tänä päivänä kisoissa juottomiehenä huoltajana. Miltä se Tapsa tämmöinen tapahtuma Limingan mittakaavassa näyttää? Tämmöiseen pitäisi järjestää paljon useampiakin. Ei tämän tyyppisiä, mutta tämmöisiä kuitenkin yleisötapahtuma. Oliko Tapsa matkan varrella yleisöä? Oli.